Slendrina, haista sinä pitkä! Mami! Krempa tulee! Aiotteko te niinku... Pää, minkä taakan nää antoi mulle? Mun pitää päästä täältä ulos, jotta... Kaukosu! Mene, kutsu hissi! Mene hissi! 10.51. Kello on oikeassa kielemässä 10.51. Hyi, meneekö tää reaaliaikaa tää kello? Tunnistatko ton kontentin? Onks se main? Mitä? Hyi kamala! Eli... Aha! Hän heitti mut kirjaimellisesti vapaaksi. Pois